No niin, hyvää keskiviikkoa kaikille. Ja se on keskiviikko ja viikoittaisen korkokatsauksen aika. Tervetuloa seuraamaan Asunnot Liveä. Mä oon Markku Mutanen ja minä välitän. Ja tänään olisi tarkoitus päivittää näiden korkojen tilanne. Ja hei, mä mielellään keskustelisin valitettavasti vaan hypoteettisesta aiheesta, eli mikä viitekorko kannattaa valita. Kannattaako tällä hetkellä maksaa 12 kuukauden euriboria, missä me ollaan, 2,6% vai tuolla 1,2% tasolla olevaa 3 kuukauden euribor-korkoa? Kumpi korko olisi sulle se parempi? Mä mielellään herättelisin tähän keskustelua ja tää lähti tuosta, mä kommentoin tuolla setämiesten keskusteluryhmässä Facebookin puolella tätä samaa aihetta, ja siellä tuli sitten aikuiselta ihmiseltä vastaus, että ei missään nimessä 3 kuukauden euriboria, jos se olisi mahdollista, koska se on noussut nopeammin kuin 12 kuukauden euribori. No nyt täällä pelkästään tällä, että meillä on tällä hetkellä yli 1% 3 kuukauden euriborin ja 12 kuukauden euriborin ero, niin me maksetaan pankille 1% ylimääräistä sitä aina se seuraava vuosi. Ja tosiaan 3 kuukauden euribori, sehän on, seuraa paljon paremmin viitekorkoa, mikä on tällä hetkellä 1,25%. Eli tällä hetkellä me maksetaan siitä, että markkinat uskoo, että EKP tulee jatkamaan koronnostoja, niin me maksetaan meidän kaikkien asuntolainoissa, mulla ainakin pankki ei suostunut enää muuttamaan tota lainaa, kun käyttämään vain tota 12 kuukauden euriboria, me maksetaan 1% lisää siinä pankille siitä, että me saadaan tavallaan vuoden riskisuojaus sille korolle. 200 tonnin asuntolainassa 2000 euroa vuodessa ylimääräistä. Mut mielellään tänään keskustelisin tuosta aiheesta ja tässä kattelin näitä vähän jo vanhojakin uutisia, taidettiin näistä pari viikkoa sitten puhua, mutta tosiaan 12 kuukauden euribori nousi tuossa syyskuulla tuohon 1,25%, mutta jostain syystä nyt markkinoiden odotus menee tuolla 2,5%, ja tänäänkin Asunnot Liven aiheena meinasin puhua myös siitä, että minkä takia korkoja nostetaan, kun talous tuntuu menevän vahvasti taantumaan. Etla jo esitti arvioita, että talous olisi jo taantumassa Suomessa, ja samaan aikaan me nostetaan korkoja. Miksi? Mä kysyn vaan. Rajua keskusteluahan on käyty nytten Maailmanpankin osaltakin siitä, että Briteissä, Englannissa merkittävät veronalennukset lähti nyt juurikin voimaan. Punnan kurssihan on laskenut huomattavasti näiden veronalennusten takia ja sen takia, että Englanti tekee aika lailla itsenäistä rahapolitiikkaa nyt euroeron, tai no punta nyt ei ollut missään vaiheessa eurossa, mutta joka tapauksessa brittien erottua EU:n talousalueesta. Ja katsotaan nyt, miten brittien toi markkinat tuosta kasvaa. Mä nostan itse asiassa kerran hattua briteille siitä, että tekevät rohkeita rahamarkkinapolitiikkaa. Ja mä kyllä uskoisin, että Suomenkin tie olisi se, että Suomessa korkoja ei nostettaisi kohtuuttomasti, koska tällä hetkellä meillä ei ole inflaatiota Suomessa. Valtteri kysyy, että kannattaako ostaa nyt asunto. No mun mielestä kannattaa ostaa asunto. Varsinkin näin niin kuin ennen talvea, niin on aika mukava päästä niin kuin neljän seinän sisään lämmitettyyn asuntoon. Kannattaa huomioida tosiaan, että ostaa semmoisen asunnon, missä on sitten varaa maksaa myös se sähkölasku. No joo, leikki sikseen, mutta aina asunnon ostaminen on kannattavaa, mutta se muista tehdä tarjous siitä. Eli sitten se toinen juttu on, että kaikki, ketkä on asuntoja ostanut, niin te tiedätte kyllä, myöntäkää vaan. Mä myönnän ainakin itse, että sitten kun siihen asuntoon ihastuu ja tavallaan tekee sen päätöksen, että tämä on meidän koti, niin sitten se hinta alkaa aika lailla hämärtymään. Se on tosi vaikea sitten enää siinä vaiheessa, kun vaimokin sanoo jo ja mittailee jo keittiön kaappeja, niin että
No ei me tästä kyllä enää enempää tarjota. Mä en tiedä, onko täällä muita, ketkä on ostanut asuntoja. Niin siinä vaiheessa sit se on tosi vaikea enää lähteä sit hinnasta hirveästi tinkaamaan alaspäin. Vaikka se olisi ehkä, niin kun, jos pelkästään aivoilla ajattelisi eikä sydämellä, niin se hinnan tinkaaminen saattaisi olla se oikea ratkaisu. Tämä vähän pitkänä vastauksena Valtterille, eli tälläkin hetkellä kannattaa ostaa asunto, mutta kannattaa olla tosiaan tarkkana sen hinnan kanssa ja ihan noin kun asuntoa ostaa, niin seuraamalla sitä alueen hintatasoa, niin pääsee jo aika hyvin kärrylle siitä, että mitä mistäkin kannattaa maksaa. Mikä Henkan fanikerhoko tänne taas löysi sittensä? Moi moi, jaha terve. Mä koitin tänään aamulla toi, mä sain vihdoinkin tää TikTokin nää stream-tunnukset ja jossain vaiheessa saan tän lähetyksen oikeesti nyt siten, että mä saan tän vaakaan ja sit kivasti nää läppärillä vaihdeltuu nää uutiset tähän viereen, mitä kommentoin. Nyt tää on tämmönen omaakaan fiilikseen ehkä ei oo niinku paras mahdollinen tää esitysmuoto, mutta tästä me tullaan syksyn aikana parantamaan. Ja muutakin, laittakaa aina tulee ehdotuksia, kun jos haluatte jotain aiheita tai jotain parannusehdotuksia, miten mä voisin tehdä paremmin vielä asunnot live. Moro, user. Pakko sanoa, sulle oikeasti käy tuon tyyliset lipat. No joo, mä oon vähän tottunut nyt näihin itse ja tosiaan sitten kun näitä on hoitanut, että nämä on oikeasti niin kuin partaöljyllä öljytyt, niin nämä on ihan mukavat. Joo, hei, tämä on mielenkiintoinen aihe. Tämä voisi ottaa, tai jutellaan vaikka nyt, eli kunnat antaa jopa rahaa, että pääsevät kiinteistöistään eroon. Ja nythän tämä on mielenkiintoinen, kun näitä kiinteistöjä kunnat ja yritykset on myynyt, siis nyt puhutaan muuttotappiokunnista, missä on siis tyhjänä olleita kiinteistöjä, missä sitten on vastike saatavia taloyhtiölläkin merkittävästi, niin näitä on myyty sitten jopa ulosottovelallisille ihan vaan sen takia, että päästään niistä vastuista eroon. Ja tämä on semmoinen ei mun pitäisi tietää, mikä laki tätä koskee, mutta enpä nyt muista lain nimeä. Mutta nämä pitäisi ehkä huomioida, koska nythän myyjällä ei ole vastuu eikä välittäjällä vastuuta selvittää siitä, että onko ostaja ulosottovelallinen tai ulosotossa. Ja silloin näitä kiinteistöjä tosiaan sitten voidaan myydä kenelle vaan ja sitä kautta sitten päästä pankit tai kunnat eroon näistä omista veloistaan näissä kiinteistöissä. User kysyy, paritalot, kuinka niissä päätetään esimerkiksi kattoremontti, jos toisella ei varaa ja homma pitäisi tehdä? No näistähän kahta eri mallia, että jokainen vastaa omista kustannuksistaan tai sitten ne maksetaan yhdessä, mutta jos siinä on tosiaan tilanne, että teillä on se katto, sama katto ja se pitää molemmilta vaihtaa, niin tämähän on niitä paritalon haasteita sitten. Jos toisella ei ole siihen remonttiin varaa, niin ethän sä vois sitä toistakaan pakottaa sitä tekemään. Sitten toki niin kun kannattaahan se miettiä, että kyllähän se toinenkin kun keskustelemalla, niin pakkohan sen on ymmärtää, että jos se katto nyt on tyyliin rikki oikeasti, että se vuotaa, niin onhan sille jotain tehtävä, koska laskeehan se sitten sen toisenkin omaisuuden arvoa. Sitten tosiaan pitää miettiä, että onko sitä mahdollista neuvotella sille taloyhtiölle, eli sille paritalolle yhteistä lainaa tai millä keinoilla sen sitten voi hoitaa. Huruukko kysyy, saako kysyä puoluekantaa ihan mielenkiinnosta. Perussuomalaisten listalla on. Mutta hei, tämä paritalo, tämä voidaan ottaa, Noora on tulossa taas mulle haastatteluun tuossa lokakuun puolella, kiinteistölakimies Suomen toimari. Ja tehdään siis Nooran kanssa vielä ainakin yksi jakso, kiitos palautteista, olette pyytänyt sitä, niin yksi live kiinteistölakimiehen kanssa näistä riita-asioista, ja hei, tämä paritalo otetaan siihen. Mä yritän muistaa sen, mulla ei nyt ole tässä muistivihkoa, mutta mä koitan kirjoittaa ton ylös. Saa käydä muistuttamassa, jos
mä teen tuosta Nooran, sitten kun me saadaan päivän lyötyä lukkoon, niin TikTokin, ja sitten taas sitä kautta menee, että siellä TikTokissa voi käydä heittämässä kysymyksiä, käydään niitä sitten Nooran kanssa läpi, ja me tehdään taas livenä, se oli, Noorakin tykkäs formaatista, niin pääsee sitten täällä kysymään niin kuin asioista. Joo, Miikka, tämä keissi on juurikin, mistä tuossa puhuttiin, eli Pieksämäellä Suursavon osuuspankki aiheutti käytännössä Konkan taloyhtiölle myymällä satasella niin, entisen pankin luottotiedottamalle satasella, joo, eli tämä on just keissi, missä myytiin kiinteistö, millä oli siis vastikevelkoja taloyhtiölle, niin myytiin pois luottotiedottamalle henkilölle, jotta päästiin itse eroon niistä veloista. Tämähän on vähän semmoinen, mistä ei tämä ainakaan siis eettisesti ole oikein. Se, että laissa erikseen, tiedän kyllä, ei tuosta ole mitään pykälää olemassa, että eikö sitä saisi myydä ja eikä niitä vastuita saisi siirtää, mutta eettisesti ei ole kyllä oikein. Olisiko sun mielestä tärkeää, että perussuomalaiset pääsis hallitukseen? No kyllä se olisi aika toivottavaa. Perussuomalaisetkin voisi vähän ehkä olla enemmän oikealla omasta mielestä, mutta ei ehkä nyt mennä politiikkaa tänne enempää, vaikka myönnettäköön, että tänäänkin kun puhutaan koroista ja taloudesta, niin mehän ollaan aika lähellä poliittisia aiheitakin siltä osin. Kiitti Manki seuraamisesta. Onko korkokatto järkevä ottaa? No edelleenkin mä sanon, että korkokattoa ei ole järkevä ottaa. Hei, mä kuulisin kaikilta mielellään, jos olette ottanut tai teille on tarjottu korkokattoa, niin heittäkää kommentteja, että millä tasolla tällä hetkellä pankit tarjoaa korkokattoa. Tämä olisi hieno kuulla. Tämä on niinku ehkä se Asunnot Liven suola, että me ollaan täällä puhuttu paljon näistä tasoista, ja tekin saatte kuulla, että mitä muilla on niinku korkokattoratkaisuja pankki tarjonnut. Toinen kestoaihe, mikä varmasti kaikki kiinnostaa, mikä on marginaali ihmisillä, minkä verran, millaisia marginaaleja pankki tällä hetkellä tarjoaa. Mun kuuloman mukaan nekin on nousussa, eli samaan aikaan pankit saa selkeästi parempaa tuottoa korkojen kautta, ja sitten sen lisäksi vielä he nostaa marginaaleja. Mä ymmärrän, että riskit on hieman kasvussa, mutta sitten pankit, hei huhuu, jos te nostatte niitä kuluja samaan aikaan, kun sähkö nousee, energia nousee, kaikki nousee, niin me ollaan sitten tilanteessa, että kohti ihmisille ei ole yhtään rahaa. Ja sitä me ei kukaan haluta. Kaikki, ketkä käy kauppaa Suomessa, niin haluaa, että Suomessa ostovoima kasvaa. Ja tämä on vähän semmoinen, mitä pitäisi yhdessä pohtia, että miten ihmisille saataisiin enemmän varallisuutta käteen ja tileille. Tämä on se yksi kestoteema Asunnot Livessä. Varallisuus ja vauraus on ollut suosikkiaiheita, ja maanantaina puhuttiinkin vauraudesta. Ja voidaan puhua tänäänkin. Hassu artikkeli, eilin Euribor 12 kuukautta oli jo yli 2,6%. Hei, tää on hyvä huomio, Olli. Mä palataan tuohon korkoasiaan. Mä otan tässä muutamia tässä saa miettiä, kannattaako asuntoa ostaa nyt. Aina kannattaa ostaa asunto. Joku on käynyt tuolla euromerkillä, hienoa. 0,5 marginaali laitto Tellervo. Mun mielestä 0,5 on aika alhainen. Mielellään kuulisin lisää, että millaisia marginaaleja porukalla on. Paljonko kannattaa olla kahden henkilön vuositulot, jos ottavat 500 tonnia asuntolainaa? No tuosta äkkiseltään, niin yhteensä, niin no mielellään yhteensä semmoinen satku tai yli. Sitten ollaan, no kannattaa olla niin varmasti enemmän, mutta tuolla satkulla, niin eiköhän tuon lainan saas. Lilander laittaa, mitä tapahtuu, kun pelkät korkokulut nousee yli lainan kuukausilyhennyksen? Niin siis se kuukausilyhennyshän nousee, tai sitten maksuaika nousee, riippuen siitä, että kumman
kumman lainatyypin sä oot valinnut. Eli aina joko kuukausilyhennys kasvaa tai sitten laina-aika kasvaa. Se sitten riippuu, että mikä lainan takaisinmaksutyyppi sulla on. Hei, sitten näihin, tämähän meillä jäi kesken tämä keskustelu, eli joustokorko. Nordea antoi tarjouksen, että joustokorko 6% saakka. Hinta oli noin 150 kuukaudessa. Mitä helvettiä? Kuulostaa siis 150 kuukaudessa korkosuojasta, niin aika paljon. Meille, mä nyt en erikseen sano, että mikä pankki, kun on meidän yhteistyökumppanikin, niin, mutta roiditaan nyt meidän omaa pankkia, mikä on yksi näistä Suomen suurimmista, niin ne sanoi, että korkosuoja on täysin ilmainen. Mutta se olisi tarkoittanut sitä, että meidän korko on 3% koko ajan. Eli sillä, että me oltaisiin maksettu 3% korkoa, niin tämä kyseinen pankki olisi lukinut sit seuraavaksi 5 vuodeksi sen koron 3%. Se olisi ollut heidän tapa suojata. Kiitti, että jaoit liven, Väinö. Ei muuta kuin jakoa, vaan VP kiitti seuraamisesta. Joo, Jorkki, hei, tämä on mun... Te olette vähän tuohon Arthur Selbyyn niin kuin huudellut mua, niin olihan se nyt pakko sitten tilata itselleni tämmöinen hattu. Ja on kyllä tosi mukava lätsä. Arthur, is that you? Nämä korkojen nostot olivat välttämättömiä. EKP miettii jo puolen vuoden päähän. No, valtionvalvoja, mä oon eri mieltä. Eli korkojen nostot mun mielestä tulee nyt väärään paikkaan. Meillä on talous osan mielestä jopa nyt taantumassa, tai me ollaan ainakin menossa kovaa kohti taantumaa, ja korkojen nostot on ehkä suurinta myrkkyä. Hei, tästä pitäisi ottaakin yksi keskustelu vielä loppuviikosta, otetaan toi aihe, eli oli Ilta-Sanomien artikkelissa, mä voin kaivaa tämän tarkemmin, mutta siinä puhuttiin siitä, että valtion velkaa tai julkisen talouden paisumista, niin näitäkään ei kannattaisi pelätä liikaa. Vaan suurin ongelma on se, että Suomeen ei tule uusia investointeja. Se on se isoin ongelma ja mä allekirjoitan tämän. Tämä oli Ilta-Sanomien pääartikkeli tuossa viikko sitten suurin piirtein. Täytyy ottaa tämä vielä keskusteluun. Ja tämä nimenomaan, että me saadaan uusia investointeja Suomeen. Jos nyt puhutaan oman työkuvan kautta, niin oleellisintahan on, että me pidetään uudisrakentaminen käynnissä. Jos niitä uusia rakennuksia, uusia taloja, uusia asuntoja ei tule, niin asuntomarkkina tulee vaan sakkaamaan. Tämä tulee haittaamaan sit ihan kaikkien elämää, ihan vuokralaisista omistusasuntoa ja kaikkea sillä välillä. Stuka kysyy, laajennanko työnkuvasi jonain päivänä kebab-bisnekseen. En tule ikinä lähtemään mukaan kebab-bisnekseen. No, varmaan mä en ole ikinä joutunut itse asiassa toistaiseksi perumaan jos on kommentoinut jotain, että en ikinä, mutta saapa nähdä. Joo, user, siis se arvonta meni, Keijo voitti sen. Ja palkinto on toimitettu sinne, minne Keijo toivoo, että se toimitetaan tänään. Eli ensimmäinen virallinen lakkiarvonta on tehty. Ja mä tuun tänään, kävin kuvaamassa myös, kysyin siinä, että mikä kaupungin osa mun pitää esitellä. Ja kävin kuvaamassa Puutapanilan, miten voittaja toivoi. Ja Puutapanilasta tulee TikTokiin sitten tuossa esittelyvideo. Sattuu olemaan tuossa naapurissa ja on muuten... Mä en tiedä, onko täällä ketään tapanilaista päin, tai tietääkö, millainen alue toi Puutapanila on. Kyllä lueskelin sitten vähän tuossa taustatiedoiksi Puutapanilan historiaa, ja on kyllä mukavia juttuja tulee, mutta kannattaa ottaa seurantaa, niin kohta tulee sekin esittely julki. Lilander laittaa tonnin kiinteä korko plus lyhennys kuukaudessa. Mikä ihmeen kiinteä korko? Täällä 530 kuukausirä 155 korkoa, no sulla on vielä halpa. Joo, hei Tellervo, tää korkoputki, mulle tarjottiin siis jotain vastaavanlaista 3,1-4,6 10 vuoden ajalta, niin ei kannata ottaa, siis ihan hillittömän hintaista rahaa, koska tää 2,5%, mitä otetaan nyt tämän hetken tilanne,
tänään päivitetyt luvut. Täältä näkyy tosiaan, näkyykö tämä teille kokonaan, että mitä eli 2,6 ja 1,8 ja 1,2 on tämän hetken viitekorot. Ja jos ajattelet, että sä tälläkin hetkellä maksat niin kuin lainasuojasta 0,5% ylimääräistä ja tämä lainojen nousu ei voi jatkuu. Kannattaa käydä katsoa YouTubesta, oli esimerkiksi löytyy mun haastattelu, tehtiin Petri Malisen kanssa, kuka on Suomen yrittäjien pääekonomisti, ja hän otti kantaa myös näihin korkoihin jopa kysymättä, ja hän oli sitä mieltä, että korkotaso ei voi nousta yli 3%. Joonas laittaa, otin korkokaton keväällä, lukitus 1,94 kuuden kuukauden Euriborille, osui lankulle kait. Niin siis 1,94. Mitä sä maksoit, Joonas, kuluja tosta? Ajattelinko partateräkin laittaa? En laita partaterää tonne, sotkee vaan omat sormet siihen. SK Girl laittaa liian iso hattu. No tää vähän, että millaista tyyliä tykkää. Siis tää on Sterkovskin hattu ja tää on niinku päämittojen mukaan tehty. Eli näitä ei tehdä tai tilata niinku koon mukaan. Että tää on niinku täsmälleen mun päämittojen mukaan käsin tehty hattu. Ja tämän mallisessa hatussa, että newspaper boy hatusta kun puhutaan, niin tämän pitää olla. Mä vielä tykkäisin, että taisi ehkä vielä pikkasen pulleempi tästä. Ehkä saisi olla. Tää on aika mukava. Tää on siis villaa ja istuu päässä hyvin ja ei kiristele, mutta on niin kuin mäkin fillarilla tänään kävin Tapanilaa kuvaamassa, niin pysyy hyvin päässä ja sitten tälle sopii näihin Suomen keleihin, että vaikka sattuisi vähän vettä tulemaan, niin suojaa pikkasen päätä. Mitä teen työkseksi? Moro Juho. Mä oon tosiaan välitän kiinteistöjä Helsingissä ja asuntoja. Moro Juho. Kato Cardon, terve terve. Ei kai tässä kummempaa. Tänään korot on jakso. Ja hei, jutellaan, heitelkää vähän tänne teidän noita. Mua kiinnostaisi kuulla erilaisia korkosuojia, mitä eri pankit on luvannut. Ja mun mielestä noissa kaikissa tuossa kävi joku kommentoimassa just, että sai 1,96 lukittua koron keväällä. Mä haluaisin kuulla, että mitä se maksoi. Meillekin tarjottiin niin kuin korkokattoa 6%, mutta se olisi tarkoittanut sitä, että meidän olisi pitänyt viime keväällä hyväksyä 3% korko. Se ei kannata viime syksynä, milloin me oltiin 1,2%, se jäi meidän 12 kuukauden euriboriksi, muistan siitä, niin sitten olisi pitänyt maksaa 3% korkoa, eli 1,8% lisää, niin sitten olisi pitänyt maksaa 3% korkoa, eli 1,8% lisämarginaalia pankille. Jani, hei, tämä on hyvä kysymys. Tästäkin me voitaisiin puhua. Eli antaako ne pankit lainoja nyt peruspulliaisille? Kuulut, että aika hankalaa saada. Mulla on muutamat kaupat peruuntunut nyt sen takia, että asiakkaat ei yksinkertaisesti saanut lainaa. Yhdelläkin oli siis lainalupaus. Hän sanoi, että se on vaan umpeutunut. Että hän vaan uusii sen, niin tämä kaikki on selvää. No eipä uusinutkaan pankki. Tämä on Jani, mä pahoin pelkään, että sen lisäksi, että pankit nyhtää nyt tuolla koroissa hilloa niitä, kenelle antaa, niin sitten pankit perusteetta kiristää tällä hetkellä lainahanoja. Tästä mä haluaisin kuulla myös esimerkkejä, että jos joku on hakenut lainaa ja on saanut hylyn pankista, niin mä haluaisin kuulla myös perusteita. Mulla yksi asiakas sanoi, että edellisessä oli kuulemma 6%
riskimarginaali tarkastettu, nyt kun oli pankki tarkastanut sitä uudestaan, eli pankkihan käyttää stressitestinä 6% rajaa siitä, että pystyykö asiakas maksamaan jopa 6% korkoa, niin nyt pankki kuulemma pitää siitä todellakin kiinni. Ennen siinä on vähän pankit kuulemma sentään lipsunut. Tomas Selbyn veli, moi moi. Moro Liisa Pennanen. Joo, tää on oikein mukava hattu. Peaky Blinder Finnish version. Valtionvalvoja laittaa, olen eri mieltä koroista kanssasi. Mietitkö asiaa vain yksilön kannalta? Kyllä mä yritän miettiä siis molemmilta kannoilta, eli tavallaan makrotalouden merkeissä. Ja jos nyt ajatellaan tää valtionvalvoja, mitä kerroinkin tuossa Ilta-Sanomien, mä otan tämän Ilta-Sanomien artikkelin joksikin Asunnot Liven aiheeksi, missä siis lyhykäisyydessään Ilta-Sanomien päätoimittaja kommentoi, että valtion velasta ja julkisen talouden pannukakusta vouhottaminen on turhaa, jos ei me saada investointeja aikaiseksi Suomeen. Ja se, että me nostetaan kohtuuttomasti korkoja, vaikka nyt voidaan puhua, että inflaatiota, laskennallista inflaatiota hillitäkseen korkojen nosto olisi hyväkin asia. Niin jos korot nousee, niin investoinnit Suomeen vähenee. Tämä on vaan niin kuin fakta ja tämän takia mä olen korkojen nousua vastaan ja varsinkin sitä vastaan, että ihmiset ei voi käyttää 3 kuukauden euriboria, mikä 1,2% korko, mä pidän sitä tähänkin tilanteeseen aika niin kuin kohtuullisena. Eli miten EKP on ohjeistanut? Eli EKP, Euroopan keskuspankkihan ohjaa tällä hetkellä markkinoita 1,25% Euribor-korolla. Pankithan voi käyttää mitä tahansa korkoa, kun he myöntää lainaa. Ei tätä mikään laki säätele. Mutta jostain syystä nyt pankit on päätynyt käyttämään vain 12 kuukauden Euriboria, missä me maksetaan siis 1,4% enemmän korkoa kun, eli siis 100% enemmän korkoa, jos näin päin pyöritellään, kun taas sitten EKPn ohjauskorkoa. Ja tätä mä pidän niin kuin tällä hetkellä kohtuuttomana. 1,8 lukitus 12 kuukauden euriboria maksoi 0,5%. No toi kuulostaa siis hyvältä lukitukselta, Ode. Oot onnistunut tuossa. Mä oon varmaan tohon aikaan, kun sä oot ton lukinnut, niin suositellut tota vastaan. Mutta edelleenkin, jos 3 kuukauden, mä oon puhunut siitä ja silloin, kun mä ennustin korkoja, ja ennustan, voin ennustaa edelleenkin ja kertoo olleeni väärässä. Mä myös myönnän sen. Mä oon ennustanut, että 3 kuukauden euribori ei nousisi yli 0,6 viiden vuoden tasolla. Mutta katsotaan nyt, mikä tulee olemaan 5 vuoden keskikorko. Siitähän se nyt enemmän on kiinni. Joonas laittaa, marginaali nousi 1%, kokonaiskorko siis nousi lähtötilanteesta, mutta ei ylitä enää 1,94. No tällä hetkellä, Joonas, olet tehnyt hyvän valinnan. Hyvä. Mutta sitten tämä on raju tämä, mitä Odekin kirjoittaa. Et sit mä ymmärrän, että rahoitusmarkkinalla on sääntelyä, se on ihan ok. Mutta se, että jos pankki sanoo, että he ei anna lainaa ilman, että korkotaso lukitaan johonkin, niin taas mun mielestä on niinku kohtuutonta säätelyä. Joo, alkaa munkin lähetykset kohta ulkoa loppumaan. Nytkin alkoi tämmönen ihana sade ja vaikka mä oon tässä terassilla katon alla, niin sopivasti kun tuulee, niin meinaa tupruttaa mukavasti niskaa. Mutta katoitteko te Suomi Montenegro -peliä? Siellä oli kohtalaisen paljon märempää vielä. Mä joudun laittaa tänne mulle sateen suojaa. Mä asun omakotitalossa, Saku. Tämmönen 60-luvun omakotitalo ja meillä on öljylämmitys ja
No, tällä hetkellä öljylämmitys, kun noita sähkön hintoja kattelee, niin on yllättävän hyvä ratkaisu, mutta saa nähdä, mitä talvi heittelee. Juuso laittaa juuri saatu tarjous, 12 kuukautta Euribor, marginaali yhteensä 3 ja lukitus mahdollista 7 vuodeksi 4,4. Euribor ja marginaali yhteensä 3. Toi kuulostaa aika hyvältä, jos me ollaan nyt 12 kuukauden Euriborissa 2,6 tasolla, niin Juusolla on 0,4 tasossa toi marginaali. Taitaa Juusolla olla vakuudet kunnossa. Mutta hyvä näin, hyvä kuulla, että pankista myös saa lainaa. Oliko Juuso lainaneuvottelussa jotain, jos sulla on ollut aikaisemminkin, niin jotain poikkeavaa, tai kyselivätkö jotain kummia? Mua kiinnostaisi tämä tietää. Siis mulla on itsellä nyt, mä oon välittäjänä Helsingissä, ja 4 tarjousta mennyt puihin sen takia, koska ehdolliset tarjoukset on vedetty takaisin, kun ei sitten saatukaan sitä lainaa, vaikka kaikki piti olla selvää. No, puheitahan meillä aina riittää, mutta on sen takia merkittävää, että mulle ei ennen nyt tätä syksyä ole tullut. Mä en muista kuin yhden tapauksen, missä olisi tavallaan tarjous vedetty takaisin, ja sekin oli semmoinen, että kokeillaan nyt saadaanko lainaa. Lainaa juttuja. Nyt on ollut niin kuin yhtäkkiä niin kuin 4 tarjousta, mitkä vedetään takaisin, koska ei sitten lainaa saatukaan, vaikka piti saada. Terve, Lusi. Joo, hyvä kuulla, Juuso, että meni ihan peruskaavan mukaan, ei mitään ihmeitä. Hyvä kuulla, ettei pankit liikaa kiristä noita asuntolainoja. Onkohan täällä yhtään sijoittajia, ketkä olisi ottanut siis sijoitusasuntoihin tai flippikämppiin noita lainoja lähiaikoina? Lilander laittaa tasaerälaina. Mihinkäs me jäätiin tuossa keskustelussa? No joo, aika karu keli alkaa olemaan täällä pihalla. Mutta eiköhän tässä tullut päivitettyä korot. Ja hei, kiitoksia kaikille keskustelusta. Asunnot live taas huomenna. Ja puhutaan huomenna vaikka noista investoinneista, mistä mä lupasin. Täällä alkaa tulee vettä vähän liikaa täällä studiolla. Mutta joo, tää oli Asunnot live. Mä oon Markku Mutanen. Ja jos sä oot harkinnut asunnon vaihtoa Helsingissä, niin otappa yhteyttä markkumutanen.com. Moi moi!